NHL 26 Bia Pro jatkuu. Tammenpää taala taas. Junnu-kisoissa meillä tuli karvas tappio finaaleissa Jenkkejä vastaan. Meillä oli vähän epätasasta peliä. Joo, tehtiin 6 pistet 2 pelin puolustajan paikalta, kovanaamun pakin paikalta, mutta ratkaiseva jäähy, joka ratkaisi Jenkeille MM-kullan ja paljon virheitä kanssa, varsinkin omaan päähän. Hyökkäyspeli oli silleen ihan hyvää, mutta nyt meidän pitää näyttää skauteille Ilveksen paidas CHL, että meistä on kanssa puolustuspäässä niinku estää jengi. Ei oikein näyttänyt sieltä junnukisossa, että me oltais niin hyviä puolustuspäähän, valmiit NHL puolustuspäähän. Mutta itse asiassa mä en ekas jaksossa tätä käynyt edes läpi. Mä oon tällä hetkellä myös ykkösenä draftissa. Silloin kun agentti tuli puhua mulle viime jakson lopussa, siinä luki, että nykyinen draft-sijoitus olisi 1. Eli scoutit on rakastuneet kuitenkin mun hyökkäyspääpotentiaaliin ja ehkä ne uskoo, että puolustuspäähänkin on enemmän tehtävissä. Itse asiassa sieltä tuli agentti saman tien keskustelemaan. Mutta joo, nyt on CHL-semifinaalista Kalpaa vastaan. Mitä? Olen huomannut, että terveytesi on käymässä heikoksi. On tärkeää pysyä huippukunnossa, jotta pystyt pelaamaan. Mitä ihmettä? Ei vitsi, mä oon kyllä tosi karskin näköinen. 17-vuotias ensinnäkin, mutta se on käynyt jo selväksi. Mulla olisi 6 noita energiapisteet oikeassa yläkulmassa näkyy. Keskinkertainen terveys. Mulla on 6 noita. Joo, kyllä vähän käytetään energiaa. Tämähän on uusi tänä vuonna Bia Prohun. Mä voisin käyttää kans jotain energiapisteitä niinku harjoitteluun, X-Factor-pisteisiin. Mä en oo ihan vielä varma, että mihin täsmälleen tätä kannattaa käyttää. Mä saisin johtoon käytettyä. Käytäis johtoon 1. Ehkä coach laittaa mua enemmän päälle. Alivoiman ketjupisteet, lisähyökkäjän pisteet. Joo, mennään tolla. Vähän energiaa kanssa laitettiin tohon noin. Eli tosiaan, nyt on Kalpa vasta CHL semifinaalissa. Ja jos ette tiedä, mitä CHL toimii, niin CHLhän toimii maalierolla pudotuspeleissä. Eli 2 peliä ja maalierolla. 2 pelin maalierolla voittaja jatkoon. Eli siinä on nyt homman nimi. Eikö se näin mennyt nykyään? Ainakin ennen on mennyt, jos ei mitään muuttunut, niin näin se on vieläkin. Kalpa! Hallitseva Suomen mestari vastassa. On kova jengi vastas ja meidän pitää katsoa tää Ilveksenkin kokoonpano, että miltä se näyttää. There's another piece at play here, and Mitä? that is we can up your draft stock game in and game Joo, mä tiedän. Hei, scoutit kattoo agentti, se on selkeä. Olen valmis dominoimaan ja tuomaan mestaruuden kotiin. Tää on selkeä juttu. Hanki 3 pistettä. Onks tää niinku yhteensä tämän mestareiden liigan aikana vai tässä seuraavassa pelissä? Jos multa pystytään 3 pistettä yhteen peliin, niin se on kyllä kovan avapakille itse asiassa aika paljon pyydetty. Täällä on muuten toiminnoissa joku huutomerkki, mitä täällä lukee. Ei mitään, toi oli se sama paikka kuin oli viimeksikin. Ja ei kai tässä muuta. Mestareiden debyytti Eki Tammenpää kohtaan joukkueen Kalpa Kuopio ensimmäisessä CHL-ottelussa. Oi. Kentälliset. Ketäs täällä Ilveksessä pelaa? Ilveksellä on tosi kova rosteri. Ei ole mulle niinku nimillisesti niin tuttuja kavereita. Mutta kovat näyttää jengiä. Mä oon edelleen kakkosparissa Soinin kanssa. 18-vuotias Soini. Aika nuoren pakkipari on heittänyt coachi tohon meille. No, ei mitään. Meidän pitää näyttää, että me pystytään olla semmonen kokenut oman pään luutakaasta. Tässä jaksossa ei tuu yhtään maalia omiin kuin maan jäällä. Mennään pelaamaan seuraava ottelu. Tai niin kuin aina itse asiassa. Simuloidaan 2 erää ja mennään pelaa viimeiseen. Ensimmäinen erä Kalpaa vastaan. 2-0 Ilves johtaa saman tien. Me ollaan vakuuttava joukko ja toinen erä, noin. 3-1 johto Kalpaa vastaan. Iso seteli. Missä pulju? Jeti, kiitos 12 eurosta. Missä pulju? Missä pulju Ilveksen rosterista? En tiedä, kerro sä mulle. Iso kiitos. Noni, sit lähtee. Kamo. Nyt pitää vakuuttaa. Ensimmäinen osaottelu. Tässä on 2 joukkuetta, jonka mä odotan tulevalla liigakaudellakin oleva aika lailla siellä kärkikahinoissa, niin kuin oli viime kaudellakin. Ja sitten Raitin Tammenpää pakin paikalta. Mä en yhtään päässyt näyttämään mun lämäriä viimeksi. Luukki aika kivasti tuli sieltä. Clementti. Mihin me isketään ensimmäisenä? Ruotsalainen. Kyllä te tiedätte, sieltä tulee Mut pitää olla varovainen. Mä haluaisin taklaa, mut pitää kans olla hereä täällä omassa päässä. Noniin, pakki, just näin. Miten se tuli musta läpi sekin ja? Björkvist, laita tohon. Hieno. Tuolla on oikea läijä. Ja mä nousen tästä keskeltä.
Mä oon tulos tästä näin. Noniin, ja laitetaan takaisin. Mikä kuvio, huhhuh. Edelleen pitää näyttää scouteille tuota vaarallisuutta hyökkäyspäähän. Ja Curry istuu alas, just näin. Tää oli aika hyvä vaihto. Nyt tarvitaan vaan kiekko pois omista, ja sitten me voidaan ottaa vaihto tähän väliin. Iso seteli. Ja eteen blokki. Hyvä, tiivis. Chicago'n Bedardinkaa heittää lättyä. Chicago Bedard. Katsotaan kuka jengi ottaa, mutta jos mä oon tällä hetkellä ensimmäisen menossa, niin onko se Islanders sitten, kuka oli ensimmäinen? Noniin hei, hyvä ensimmäinen vaihto. Loistava hyökkäyssuuntaa ja puolustuspäässäkin hyvä niitti Curry, hyvä momentumi siitä ja. Pysy se oma tontti niin sanotusti. Marsone, kiitos paljon 5 eurosta. Iso kiitos. Marseun. Kuulostaa futispelaajalta. Kapanen! Ei vitsi kun ei levinnyt. Missä on seuraava? Ja mitä? Mitä tosta tapaa? Oho! Vähän pitää luistelukouluun vielä käydä. Mä kaadun ihan itäkseni, mutta ei se mitään. Hyökkäys suuntaan vaan. Ainakin maaliedust oli kiinni. Tohon noin. Mitä toi 86 tekee? Ei nyt ollut ihan vakuuttavaa. Hei, mulla on se vasen pakki nyt. Ota Soini oikein, just näin. Ja mailalla. Ei voi Kapanen kiertää mut vaan. Nyt on kyllä taas on ongelmia nyt täällä omissa. Miten tää voi olla? Ja punainen tillikka. Mut mä lupasin, että 0 maalia menee omiin, kun mä oon tänään kentällä. Lyhyt vaihtoi. Pitää scouteille näyttää, että mä pystyn tämmöiseen niinku stabiiliin peliin. Mulle soitteli pari GM:ää tosta junnukisojen jälkeen, että joo, hyökkäyspääpotentiaali oli, mutta ei tarvitaan lisää. Kuitenkin NHL-tason puolustaja pitää olla myös kliininen omi. Nyt on. Vitsi, mä olisin ollut jäähylä tosta. Rissanen, lentääkö vaihtoaitioon? No lentäähän se. Ja sit mennään toiseen suuntaan. Oi. Ja maalille. Kämmenelle. On. Ja arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Herra jestas, mikä vaihto. Rissanen vaihtopenkille ja rystykämme häkissä. Mä sanon. Missä te ootte nähnyt tämmösen pelaajan, joka pystyy olemaan näin kova omiin, mutta samaan aikaan dominoimaan hyökkäyssuuntaan? Siis niinku ihan käsittämätön. Terve. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Oh my god, mikä startti. Ja Kalpa on aivan hädässä ja Korhonen tulee sieltä ja Korhonenhan levii. On vakuuttava lisää! Sinne mies seinille. Soini ja me noustaan sinne hyökkäyspäähän. Jasekki, tohon Herra jestas! Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Luuleeko, että sä oot joku Bobby Orri? Mä en tiedä mitä tässä voi sanoa. Siis niin kun, millä pelin tasolla nyt ollaan aloitettu CHL. Siellä Kuopion coach on niinku aivan. Tämähän on totaalinen farssi. Ei ymmärrä. Ei ymmärrä, miten yksi puolustaja pystyy dominoimaan tälleen. 1 kuukausi maksaa 500 €. Ja siellä Kuopiolla vaihtuu maalivahtikin. Onni. Iso kiitos ykkösketjun liittymisestä. Come on, Onni. Noni. Hei, ja mä etin jo hattutemppua. Coach, ei nöyryytetä heitä. Pelaa fiksusti, mutta älä ole liian itsevarma. Älä anna niille mitään, mitä tarttua. Ei nöyryytetä heitä. Coach, hei! Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Kyllä nyt pitää, rauta on kuumaa, niin pitää takoa. Coach on kyllä. Aika kovia otteita mieheltä, joka on tunnettu erittäin suurena kitisijänä. Noniin. Kalpa tasoittaa, mutta ei oo hätä. Nyt olisi muuten hyökkäyspää aloituksesta aika kova. Olisiko suora lämäri tästä näin? Lappalainen. Laittaa laitaa ruotsalaiselle. Busardi. Ja siitä niin. Nyt pitää olla paikkaus kunnossa. Mä otin vähän riskiä nyt tonne hyökkäyssuuntaan. Istutaan jengiä alas. Ei ihme, että mun pelaaja on muuten niin väsynyt koko aika, kun mä taklailen täällä. Ja nyt eteen. Yksikään! Mä pelaan maalivahtia samalla. Nyt on niinku ollut niin täydellinen 9 minuuttinen, että ei oo ikinä ollut. Busardi. Ja siihen niin lisää miestä kumo. Soini. Laita tonne noin. Ja sit mä nousen. Jälleen kerran. Laidan kautta. Ja keskellä on. Oliks joku loukkaantunut siellä? Ja lämärillä. Oho. Nyt oli muuten vahinko.
Ja ilmaveivi. Ilmaveivi! Terve! Mitä? Oho! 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 Tammenpään kovuus oli Bosardille liikaa. Mut tuomari ei kuitenkaan puutu. Vastustaja tuomari huutaa vaan, että... Tai tuomari, kun coachi huutaa, että... Vittu, ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Ei siinä ollut mitään. Puhdas taklaus. Kato, siellä se huutaa. Ihan perus taklaus sinne kulmaan. Joo, näitä sattuu. Kyllä Kalpa on ärsytetty nyt. Mulla on Kalpan pelaajilla on mun numero muistissa, mutta ei se haittaa. Tuokaa 5 Kalpan pelaajaa, tuokaa mut siihen, niin katsotaan kuka tulee sieltä. Katsotaan kuka tulee sieltä esiin. 9 minuuttia. Nyt keskusta tiivis. Meillä on joku 10 taklausta tähän ekaan 10. Tosta noin. Nice. No kyllä ihan tää CHL on ihan väärä taso mulla. Tuntuu, että Junnu kisoskin oli vähän kovempi pelitaso kuin täällä CHL:ssä. Mä tykkään tästä soinista. Se on koko ajan tuolla mun vasemmalla puolella. Se vois kyllä ottaa nyt. Hei, mene sinne oikealle. Se on sun se oikea. Mulla on tää vasen. Oi, nyt aukesi vähän kulmasta. Kapane. Tullaanko perseellä? Tullaan perseellä. Annetaan pikkukivaa siihen, niin. Ja Lappalainen. Eteen. Ei, nyt oli huono blokki. Iso seivi Peskarilta. Ja toiseen suuntaan. Me etsitään sitä hattutemppua edelleen. Jasekki. Jasekki, kato! Herra jestas, mikä haku. Tuu tänne näin. Kuka ei uskalla lähteä mun kanssa? Kukaan ei uskalla lähteä mun kanssa. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla. Kakku tämmönen. Alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Pitää uutta lempitubaajaa supporttaa naurahtava hymiö. Iso kiitos Viikin, kiitos 2 eurosta. Saarilainen. Mä tuun kyllä aika paljon. Mä oon tämmönen vähän niinku, jos seurat NFL, mä oon vähän niinku free safety täällä. Mä välillä on tuolla oikealla, välillä vasemmalla. Mä oon vähän niinku eniboss. Tämmönen moderni puolustaja, nättinen. Jasekki. Hei! Mitä he? Hei, tuu tänne näin. Sä vedit aivan levyyks ton meidän pelaajan tuolle. Täällä joutuu vastuuseen, kun tekee tommosia juttuja. Niin. Ei, miten mä en saanut rystylle. Oliko se sinä saakka? Mä tuun vetää sut. Vedit meidän kärkipelaajan Jasekin. Perkele. Joo, tämmöstä ei katsella. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Japi, iso kiitos ykkösketjuun liittymisestä, jäseneksi liittymisestä. Kamo! Ja sitten 6 minuuttia. Westerlund. Muistetaan, että maalierolla toimii tää Champions Hockey League. Joka maali on tärkeä meille. Joka maali on tärkeä. Ei saa Kuopiolle antaa nyt yhtään ilmasta tohon semifinaaliin. Korhonen. Kun nois mun pitää olla varovainen. Mä tykkään leikkailla tonne oikealle, tiedätkö, taklauksien perässä. Mutta pitää varoa, ettei käy huonosti. Törökki. Heittää syvää. Okei, nyt otetaan omista. Voidaan puolustaa nyt vähän enemmän. Vaikka kyllä jos mulla on chanssi hakea se hattu, niin kyllähän mä haen sen. Hartikainen. Mäenpää. Pitäisikö tohon leikkaa? Hartikainen. Vähän, kato, se menee karkuun mua. Joo, rupee... Oi! Mut tuomari antaa kyllä pelata. Mä tykkään tästä tuomarista. Täällä on hyvät säännöt. Vähän fyysistä lätkää. Tää on tämmöstä old school hockey. Näin, ja mulla on keskusta tiivinä. Onko lätty? Kattokaa mikä läty mä heitän tonne. Ai, melkein tuli lapaa Karsson. Korhonen. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Kiitos jäsenyydestä, katon ihan kohta. Nyt se keskusta pitää olla tiivis. Nyt ehkä vähän mun tontilla. Okei, mun pitää ottaa vaihto nyt. Vähän vuosi omissa, mutta pari hyvää niittiä jälleen kerran. Veikko Peltokorpi. Kiitos paljon ykkösketjuun liittymisestä, jäseneksi liittymisestä. Minuutti jäljellä peliä. Noniin. Ottaisiko Kalpa veskarin pois? En usko just sen maalialan takia, mutta tässä kyllä se hattutemppu olisi kyllä mielenkiintoinen. Kapanen. Tulisi kautta. Hieno niitti. Mä tykkään tästä Klimberi. Siis jengi seuraa mun noita otteita. Esimerkki. Pikku muumetti sieltä. Nyt mennään itse. Tosta noin. Pikku Toadregi. Noin. Ja keskelle. Me osataan syöttää kans Klimberiltä. Hyvä haku.
Me ollaan ihan pysäyttämättömiä tällä hetkellä. Oi. Tuu tänne näin. Klimber Ilveksen kapteeni. Onko oikeasti Klimber Ilveksen kapteeni? Ei kai. Ei kai viime kaudella ollut. Carson, Clementti. Mulla on keskusta. Hartikainen. Hieno blokki. Noniin. Ja tiivis. Autetaan veskari. Eteen. Ai pahan näköinen ohjuri. Mut vielä on mennyt 0 omiin, kun mä oon kentällä. Tää on just se, mitä mä lähdin hakemaan tähän jaksoon. Nyt vuotaa keskeltä. Hienoin, mut. Kakku tämmönen iso seteli. Ja veskari on ihan liekäissä. Oisko laidan kautta? Mä menen keskellä. Mistä Sikolätistä tuo Kalpan koutsi on karannut? Mitä? Ja Tammenpää siinä oli se hattutemppu. Matthewsin Toadragilla, mutta ei lähtenyt. Kiitos Veikko 200 eurosta. Onko Matthews hyvä? Se on se paras. Lätkämeemejä joka sekunnin välein. Kyllä täällä on. Niin kuin mä oon sanonut, hei, tänä vuonna mulla on tommonen noin 100 äänen soundboardi. Tilanne kuin tilanne, niin hommat hoituu. Kamo. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi kuin helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Loistava voitto. 5-2 voitto Ilveksestä. Me ei saatu 3 pistettä, mutta mä luulen, että toi on tietysti koko mestareiden liigan. Pakko olla koko mestareiden liigan tavoite, koska miten sä voit kovan pakilta pyytää 3 pistettä yhteen otteluun? Se tuntuisi aika epärealistiselta. Mutta tämähän oli niin kuin yksi. Mulla on kakku tämmönen iso seteli. Mediassa huhuttu, että Tammenpää valehtelee iästään. Hei! Mene helvettiin sen kameran kanssa. Älä nyt! Shh. Ihan 17-vuotias. Se passi oli vähän hukkunut, kun mut kysyttiin ikää, mutta ei niinku mitään hätää, hei. Kaikki. No niin, sivuloidaan seuraava ottelu. Ihan 17-vuotias. Seuraava peli Kalpaa vastaan. Mä luulen, että jos me johetaan 3. erästä, niin mun ei välttämättä tarvitse mennä tähän edes pelaamaan. Mennään suoraan siihen finaaliin. Mä oon erittäin uupunut. Tää on kyllä. Siis mä luulen, että tää on tää mun pelityyli. Tiedättekö? Mun pelityyli vaan niin paljon kuluttaa energiaa. Onneksi mulla on energiapisteet tosi paljon, niin mä voin käyttää näitä. Melko uupunut on ihan ok. Sitten me voidaan käyttää siihen finaaliin enemmän pisteitä. Mitä jos mä käytän niinku X-Factor-harjoittelun pisteitä? Energiaa käytetty. Sitten mä saisin noita X-Factoreita enemmän. Noniin. Tosi jees. Sitten X-Factor-pisteet, X-Factorit. Onks mä saanut näitä päällä? Kakku tämmönen En oo saanut. iso seteli. Sun pitää lisätä äänitehosteisiin is IT time. Kiitos Veikko 200 eurosta. Luuleeko, että sitä ei oo? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Is it time? It is. Is it time to win Kuopio? Simuloidaan ottelu. Eki Tammenpää ja Ilves pakkovoiton edessä. Vastassa Kalpa Kuopio. Eikö ole nimenomaan, että Kalpa on pakkovoiton edessä? Tässähän on, meillä on 3 maalin maaliero tähän, plussaa maaliero tähän matsiin. Eikö tää maaliero kuitenkin nyt mennyt? Näin mä oon käsittänyt. Ensimmäinen erä. Kertokaa äkkiä kommenteissa, jos ei ole. Toinen erä. Oi, Kalpa johtaa 1-0. No mut ei tässä pitäisi olla mitään hätää. Mut pitää mennä. Kalpa on 2 maalin päässä. Pitää mennä nyt puolustaa. Tiivis se oma pää nyt. Mihin joukkueeseen haluaisitte draftataan? Tää on kyllä pakko kysyä kans teiltä. Mihin te haluaisitte nähdä mut? Mä en osaa oikein sanoa. Kuka jengi tarvii tämmöstä kovuut puolustukseen? Siis Toronto olisi aivan uskomaton. Joku Montreal voisi olla ihan hauska. En tiedä oikein. Ei mihinkään viime vuoden joukkueeseen. Kunhan olisi joku uusi jengi. Kotsi piti 2 minuuttia penkiltä tähän alkuun. Ja Saarelainen. Ruotsalainen taas matala oikealla puolella. Laita sinne vaan. Kyllä. Ja oi, siis herran jestas. Siis ihan oikeesti. Kattokaa nyt. Äijä tulee sieltä laidasta ja siis levii niinku aivan täysi. Johana. Ei se pääse edes ylös sieltä. Ja sit tulla. Heitääks lätty tohon viereen? Eikö mä menen etuseen nyt? Hyvä koppi sieltä kaverilta. Äkkiä omi.
Nyt me tulee. Pulkkanen. Ei, et voi päästä kävelemään. Hieno seivi nyt. Oisko laita? Laita lätty, Klimberi. Nosta vaan Klimberi. Nosta vaan, haasta ite. Hyppää vaihtoa tässä. Katsotaanko, ei Klimberi menettisi. No hyvä eka vaihto. Loistava niitti ja saadaan heti luotua maalipaikka. San Jose. Aika paljon San Joseet haluu jengi. Mut me ollaan varmaan samaa mieltä siitä, että jos mut draftetaan ykkösenä ja se on se Islanders, niin se ei oo kyllä mikään hohdokas paikka. Pitää varmaan saman tien mennä sit GM:lle puhua. Mä en pelaa, tehdään Erik Lindroos. Mä en pelaa peliäkään. Iso seteli. Pasi Rautiaista ei löydy soundboardista. Ei löydy vielä. Joo, anteeksi, ei löydy vielä. Pitää tehdä futissoundboardi erikseen. Ei voi olla totta, nyt ei keskusta ollut tiivis. Mä yritin päästä siihen blogille. Benjamin Korhonen ja Kalpa on 1 maalin päässä meistä. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. Bring something on the table. Hei, Jortikka! Perhana sama coachi kuin meillä oli Junnu-kisassa. Onko Jortikka täälläkin? Ei tää voi olla niin vaikeeta. 2-0 johto Kalpalla. Siinä meni lupaus. Joo, ei, siitä otettiin miinusta nyt tauluun. Mut nyt pitää antaa energiaa jengille hyökkäyspäähän. Ilveksen pitää herätä nyt. Kalpa on tullut pelaamaan tähän matsiin. Pitää antaa. Haluuks joku lähteä mun kanssa? Ei varmasti kukaan uskalla. Vai mitä, Ika? Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Näppinä. Jasekki. Laita tohon. Ei vitsi. Oliks vähän huono pyyntö? Hartikainen. Hieno riisto. Ja sitten Jasekki. Nättinä. Mä nousen tähän. Oi. Ja mikä snaippi? Siis mä oon niinku... Siis miten voi olla mahdollista? Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Ääniin pitää ehdottomasti lisätä RD:n Tiukkasanen aikalisä Jypkärpät pelistä 2008 vuodelta. Ai duffaa vai? Japi, kiitos paljon 6 eurosta. En edes muista mikä toi on. Toihan pitää käydä ihan tsekkaamassa. 16V. Eikö 17V? Siis mullahan on ihan niin kuin tommonen raitin sniperin laukauskin. Mä oon tossa keskeltä nyt kaksi snaippia vetänyt tähän jaksoon. Siis meillä on niinku vetokin ihan käsittämättömässä kunnossa. Saarelainen. Hyvä esto siihen. Ei aina pidä pelaa Ei aina pidä pelaa vartaloa. Välillä pystytään pelaamaan tolleen mailallakin. Heitetään siihen väliin. Hieno avaus, Velkovski. Sitten meillä on oma tontti täällä. Sveikovski heittää ihan käsittämätön passi. Come on äijät. Hienoa. Oli siis helppo avaus multa keskelle. Mikä toi Sveikovski? Leikkaa keskelle. Klimber leikkaa välistä. Ihan törkeen nätti passi. Siis nyt oli kyllä AIlta tosi hyvä löytö tohon Klimberille. Ja Klimberi maila auki ja siellä lepää. Iso seteli. Eetu, kiitos paljon eurosta. Charan koko ja kovuus ja makarin lantiot. Just näin. Jasekki. Nättinen. Räsänen. Hyvä yritys. Siirrä chattia. Onks chatti huonossa paikassa? Moi! Jatkuvasti. Rahantuloa ei voi estää. Takaisin nyt. Kiitos vielä 5 eurosta. Ei, se on hyvä olla vähän vaihtelu. Curry. Jos chatti on huonossa paikassa, mä voin laittaa no chati. Muutenkin jos tykkäätte tästä enemmän, niin voitte sanoa. Me voidaan loppupeli pelaa näin. Hartikainen. Hieno Pavlaattiin. Hyvä seivi. Mitä? Hei. Pavlat, mä oon siinä vieressä. Kyllä sä voit. Me johdetaan 3 maalilla yhteismaaleissa, niin vähän riskiä pystyy ottamaan. Kymmenen minuuttia kellossa. Miksei NHL enää 3. divarin listoilla? Me ei sittenkään mennä 3. divariin. Lisää siitä seuraavassa videossa. Farssi. Lönkvist. Looke, laittaa syvää.
Karjalainen. Looge hyökkäysalueella. Mä tuun alta. Looge. Ai, kun ei saanut. Hieno. Ja sitten iso niitti siihen. Kuseri. Ja keskeltä. Haetaanko me taas samaa snipea? Meillä on tuo kilpipuoli ollut. Ai, yritin lähteä siihen. Ei se chatti ole ees. Okei, mä laitan back. Kyllä mä tykkään, että se chatti näkyy ruudulla. Kun jälkikäteen ei näy tuota chattiin, jengi pysyy vähän kärryllä, mitä tuolla jutella. Mun mielestä ne reaktiot on hauskoja muutenkin. Looge. Tuu tohon noin. Mä voin kyllä laittaa se eri paikkaan sit seuraavaan jaksoon, jos se on huonossa paikassa. Looge, tohon noin. Kattokaa, mä olin täällä one time. Mä olin ihan Patrick Laineena mailla pystyssä, mutta ei tullut passi. Laita mulle. Looge. Hyvä haku, Looge. Kamma, me voitetaan tää peli nyt. Eihän meillä ole nyt jatkopääsyn kannalta silleen mitään hätää, mutta halutaan kuitenkin voittaa toi peli. Hyvä lähtö sinne ja sit vaihto. Se on lööke. Okei. Sori. Hei. Mene helvettiin sen kameran kanssa. 6 minuuttia. Bro! Se ei oo looke. Se on lööke. Joo. Nyt mykrä lentää. Hyvä on. Tässä pelissä on niin paljon nimiä, että mä tuun sanoo. Ei oo eka ja vika kerta, kun joku menee väärin. Hyvä, että puutut. Ei! No niin, ja vuotaa ihan täysin. Mulla on aika huono liike. 17-30-vuotiaana, niin toi puolenvaihdot, niin välillä vähän vaikeeta. Varsinkin noissa kulmatilanteissa, jos on joku vikkelä kaveri, niin mulla on vähän vaikeet päästä tuolta noin. No, ei mitään. Pakki. Kalpa jälleen kerran johtoon, mutta meillä on yhteismaalissa 2 maalin ero. Karsson. Karjalainen laidasta. Nyt pitää laittaa se äijä ja kypäräkin. Hei! Eihän toi nyt toi boksi! Tuomari, hei! Siis tuomari. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Eihän se just edes osunut. Ihan käsittämätön filmaus sieltä kaverilta. Ai. Katastrofi. Pelaa nyt muotoa ja kanta kulostaa 2-6. Siinä ei oo kyllä mitään. Jos sulla on 2-5, niin ne on niin pieniä ne erot siinä muodossa. Rissan. Oi, siis herra jes. Siis ihan käsittämätön. 3 minuuttia. Mut nyt meidän pitää saada peli. Vaikka näyttää hyvät meidän jatkopaikan kannalta, niin nyt pitää saada pelitasoihin. Mihin sä Jattinen laitat? Just näin. Spinorama. Oi. Ja Slavkovski. Ei tainnut olla ihan Slavkovski. Joku semmonen. Jasekki. Se taitaa pelaa Montrealissa äijä. Laidasta. Herran jestas. Noustaako keskellä? Hei! Vittu, oliko vähän tommonen bombimainen loikka sieltä? Mitä? Joo, kun mä olin nuori, niin mä pelasin futista. Sieltä on opittu tiettyjä taitoja, että tohon kaatuminen. Varmistetaan, että saadaan jäähy. Mä oon ikinä nähnyt tämmöstä. Ei vittu. Ei jumalauta. Okei, hei, nyt valta. Joo, jäähy tuli. Aivan törkeä. Noniin, ylivoima. Hei coach, laita nyt meidän YV:lle. Me tasoitetaan tää peli vielä. Ihan käsittämätön dive. Ja Ilves, Sveikovski. Toi äijä ei ollut joku kolme eri nimeä tässä jaksossa.
Ei ollut filmaamista. Ei ollut ihan niinku... Mitä tota voi edes selittää. Hetkinen, ylivoima jatkuu. Niin CHL, kun tekee maali YV:llä, niin totta. Ei muuten toi... Ei YV lopu. Ja miten se jää? Tuohon oli takatolppa ihan auki. Hei, mä jään roikkuun puolustus. Kyllä te pärjäätte ylivoiman tuolla omissa. Vai pärjäättekö? Ketola. Josekki. Just näin. Noniin, sit otetaan easy. Heitä viereen lähti. Niin se lähti. No mitä se nyt siellä on? Okei, se oli aika huono syöttö. Nyt homma haltuun. 30 sekkaa YVtä. Mä menen tonne laukojen paikalle nättinä. Mihin sä syötät? Kossi. Hienoa. Noniin, mä oon täällä näin. Annakko nättinen tähän? Annakko tohon? Jasekki. Lähtee itse hakemaan rystyltä. En tykkää kyllä YV tommasta ratkaisusta. Nyt mä oon täällä ihan Patrik Laineena. Missä se veto on? Tohon noin! Ai! Syötä siihen viereen! Kato, pikku siirto siihen. Ja siinä oli semmonen one-timer lähtis, että ei niinku mitään järkeä ja ei tuu syöttöä. Minuutti jäljellä peliä. Tuleeko tässä jatkoaika, jos tää oli maalierolla? Oliko se siinä? Siirtyykö Ilves Champions Hockey League finaaliin? Siirtyy hänne. Juuri näin. Loistavaa. Ei Kalpasta niinku... Kalpa näytti pikkasen tässä toisessa pelissä. Niillä oli vähän annettavaa. Ne yritti herätellä ja pääsi vielä maalin päähän. Mutta meillä oli vakuuttava jengi. Meillä oli erittäin vakuuttava joukkue. Ja itse tosi hyvin. Mä sanoin, että noin 2 peliä oli niinku muutenkin niin pelillisesti niin todella hyvä. 1 jäähy siellä oli, mutta se nyt oli aivan tuomarifarssi. Siitä tarvii miettiä. Suomi vetää loppuotteluun! Mitkä on sun top 3 NHL nykypelaajat? Mä tein just listan tästä. Siis parhaat. Niin McDavid, McKinnon ja Makar. Ja siitä ei voi edes neuvotella. Lempi olisi Matthews. Matthews, toi Aho ja olisiko vaikka joku Erik Karlsson. Noniin. Ja sitten päivällä eteenpäin Champions Hockey League finaalit. Muuri seisoo vahvana. Muuri on kyllä aika hyvä kuva. Sana kuvailee tätä mun äijää kieltämättä. Tammenpää loistaa välierässä. Ilves etenee jääkiekon mestarien liigan loppuotteluun. Yhteistyö. Iso seteli. Miksi BA Prossa ei vieläkään pysty pelaamaan kokonaista liigakautta tai Kanada-junnuissa? Totta, se on vähän tyhmää. Kiitos Mikke paljon 5 eurosta. Mäkin haluaisin, että ennen draftia sulla olisi niinku ainakin vaihteet, että pelaa pidempiä kausia. Oli se sitten vaikka kokonaan noin Junnu MM-kisat. Sekin oli tyhmä, että se tuli tähän peliin, mutta siinä oli vaan semifinaali ja finaali ja pidempään myös täällä Junnu-sarjoissa. Mutta Sparta Praha vastassa. Seuraava ottelu. Simuloidaan seuraavaan matsiin. Katsotaan, tuleeko tässä mitään. Tässä on aika yllättävän vähän ollut mitään tässä Viapron starttiin. Tässä on näitä uusia haastattelujuttuja. Tuli ne Celebrini äänijutut. On nämä uudet otsikot. Mutta tämän lisäksi niin ei ole haastatteluja läheskään samalla tavalla kuin viimeksi. Tai tuossa edellisessä Viaprossa. Ja en tiedä. Tuleeko sitten, ehkä kun päästään draftiin, tuleeko siinä jotain haastiksia, miten se tulee toimii. Katsiin ei mä oon kanssa vähän kaivannut. Katsiin ei ollut todella vähän. Mutta hei, mä oon energinen. CHL-finaaliin menen tässä aivan loistavaa. Käytetään tätä energiaa muuten. Piirrepisteet. Mä saan vähän pelaajaa tästä paremmaksi. Joukkuetavereita. Kyllä mä laitan joukkuetavereita tälleen. Vaikutukset plus 1 syöttäminen. Joo. Se huonontaa kyllä brändin pidettävyyttä. Toi ei oo kyllä hyvä. Vähän sosiaalista mediaa. Joo, mä laitan yhden paidattoman kuva someen, niin. Jengi tykkää. Noniin. Sitten. Simuloidaan ensimmäinen CHL-finaaliottelu. Onks tää 2-osainen? Vai onks tässä 1 peli? Nyt nopea chatti. Onks tää 2-osainen? Mä en muuten tiedä itse asiassa. Toinen erä. Me johdetaan 3. Onks 4-2 johto? Loistava. Ajan overall vaan laskee koko peli. Ai tää on 1 peli. Okei, no sitten hei, meillä on 4-2 johto Prahasta. Noniin. Eli nyt on kannu sitten erittäin lähellä. Me ollaan hankittu jo 3 pistettä. Nyt vaan. Samaa esitystä, mitä Kuopio vastaan, niin ei Praha voi mitenkään nousta tästä enää. Itse haluaisin liigakauden jälkeen pelata IFK voittaa mestaruuden.
Itse haluaisin pelata liigakauden IFK. Niin, no joo, siis se on moni haluaisi just pelaa Euroopassa noita kausia. Ehkä me joku päivä saadaan jotain pidempiä Via Pro-tarinoita, jossa olisi tommosia. Kuka tietää? 1 kuukausi en maksaa 500 €. Kiitos paljon jäsenyydestä liittymistä. Katon ihan kohta. Nyt ei vitsi mikä peli. Ja nyt on tsekkiläisiä vastassa. Siellä on hyvä visio hyökkäyspäässä aina tsekkiläisillä. Pitää olla hereillä. Ei tuu vaan pelkkää rännikiekkoa. Björkvisti heittää tohon näin. Mäntykivi. Laidasta. Meikäläisen. Kiitos paljon ykkösketjun liittymisestä. Iso kiitos. Horakki. Ja lisää sinne miehiä seinille. Montako taklausta mulla on näihin CHL-matseihin? On kyllä ihan käsittämätön määrä. Laidasta. Pikku lanteella. Ihan Keino Karina. Ja lätty siihen. Lentäisikö lätty vielä? Ei, otetaan. Mennään syvään. Siellä on äijä. Tohon noin. Pitäisikö lämää vaan? Keskelle. Hieno momentti. Ja nyt lämäri. Mikä koppi? Näytti kyllä hyvältä, että tosta olisi saanut. Mutta aika hyvä lämäri lähti. Pitää käyttää meidän lämäriä enemmän. Meillä on kuitenkin voimaa. Meidän runkos on painoa. Painoa siellä lämärin taakse ja sieltä lisää miestä kumoo. Ja hyökkäys päähän. Laidasta. Oisko takatolppa? Olisiko takatolppa? Hieno katko sieltä Prahan pakilta. Nyt on pitkä eikä vaihto. Mä otan vaihon tähän nyt. Hieno riisto sieltä. Ei jouduttu vastahyökkäystä. Siinä oli hyviä paikkoja. Me vaaditaan Jofa-kypärä. Onko niin vanhan liito? Kummasta tykkäät enemmän, Raskista vai Ahosta? Kyllä Raski oli mun idoli junnuna, niin ei sitä voi oikein. Ei sitä voi oikein korvata. Kyllä all time Raski on mun lemparipelaaja. Ihan kevyesti. Mä oon itekin pelaa lätkäs maalissa, niin paljon juttuja kattelin siltä. Mikä blokki? Täällä uhraudutaan jengiä eteen. Näettekö te scoutit? Näet sä Jortikka? Oi! Ja siellä lepää. Lööke! Eikö se ollut Löök? Painaa sieltä pöksystä ja Ilves johtaa 3. Champions Hockey League-mestaruus on tulossa. On tulossa. Ei tää on nyt niin vakavaa. Tää on vaan ja Löök! Ei. Lööke. Pitäisikö hakea Mä haluaisin näyttää mun one-timeria vielä. Mun one-timer on semmonen ase, mitä mä en oo pystynyt näyttämään. Ei Junnukisossa ei päästy kertaakaan naukauttaa eikä täällä CHL:ssä. Nemesekki. Repik tuu siihen vaan ja kypäräkin lentää. Ja CHL:ssä annetaan pelata. Nättinä. Mielenkiintoista nähdä, onko Pohjois-Amerikassa millaiset säännöt verrattuna tänne. Onko samanlaista? Me saadaan tällä hetkellä tehdä täällä ihan mitä halutaan. Nättinä. Jääkiekko on fyysinen laji. Ja laidasta. Horakki. Ja siihen niin. Istu nyt alas oikeesti. Sama laita vaan. Ai nyt tuli huono menetys. Mut mä taistelen täältä. Hieno. Ja sitten heitetäänkö vähän tuon keskellä? Hei! Sikamainen! Mä oon tuonne CHL-tuomareiden mä kävin pukuhuoneeseen sitä semifinaalia ja mä laitoin sinne parikymää. Mä annoin semmosen 20 setelin sinne taskuun. Tiedätkö että mä saan itse tehdä ihan mitä haluu, mut sit joku kun vähänkään koskee muhun, niin hei! Jäähylle. Nyt ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. 14 minuuttia mestaruuteen. Kyllä se on nyt vaan niin lähellä, että onhan se nyt tultava. Irving. Lajunen. Onko Joni Lajunen jopa? Ja Leviä. Ja sit nyt tarvitaan häkki tähän näin. Mä voisin syöttää, mutta nyt haetaan itse. Vitsi, oliks vähän itsekäs? Siellä oli ehkä takatolpa läijä. Tohon noin. Lätty takatolppa. Oi, kun olis putoo vieläkin Nättiselle, mut Kovar torjuu. Haluuks joku lähteä? Ei. Nyt varattiin Utah mammutteihin. Joo. Mä en kyllä halua sitä Utahia. Ei oo hyvä paikka olla. Eikä siellä ei oo mikään kauhean ihmeellinen jengikään. Mut mä kyllä luulen, että vaikka me jouduttais vähän niinku huonompaan joukkoon sen paperilla, niin
Me pystyttäis kyllä nostaa se jengin taso. Samalla sekunnilla, kun me astutaan pukuhuoneeseen. CHL-mestaruus tuli. Olis se Junnu mestaruus. Se oli se yksi poke siinä 3. erän lopussa, joka ratkaisi Jenkeille sen mestaruuden. Jasek. Kos ja tolpassa. YV jatkuu. Voidaan olla agree YV:nä. Okei, nyt vähän jäi myöhäiseksi toi taklaus. Ei saatu sitä vedettyä loppuun. Mä oon ihan hapoilla. 10 sekka. Mun pitäis melkein ottaa... Ai, kattokaa, kun mulla ei ollut jalkaa tohon passiin. Mun pitäis ottaa vaihto tähän näin. Spasekki laidasta. Mä oon keskellä. Hieno. Mä en nyt kerkeä vaan ottaa. Nemesek. Hieno seivi Pavlatilta. Loistava. Ville tai Jani Lajunen? Toi ei ollut Ville kyllä. Niin onko se Jani joo? Tulee ekin pelitavasta mieleen 99 finaali TPS Hifki. Mitä silloin tapahtui? Mä oon ite syntynyt 99, niin ei oo kyllä niinku mitään käsitystä. Sirota. Rabik! Ja siis siellä on kaikille se sama paikka siellä jäässä. Pois. Nyt mennään keskellä. Vedetäänkö se lämäri sinne etuylänsä? Mitä mä vedän ohi kiekosta? Oi. Lämäri tulee! 17 V. Tuleeko drafti tässä? Kyllä. CHL jälkeen katsotaan mihin joukkueeseen me päästään. Ja mä jätän sit jakson siihen. Katsotaan kans vähän, että mitä siinä draftin jälkeen tapahtuu. Nyt se lämäri. Ai siihen pohkeeseen. Mä yritän näyttää scouteille mun lämäriä, että kyllä se lähtee. Nyt tohon noin. Nyt tohon keskelle. Mä pääsen muuten kokonaan maalille. Ja maali edessä. Bobior. Maalin taakse. Jasekki. Nyt on hyvä mylly. Mut miksi siellä ei ollut kukaan? Mä tykkäsin kyllä tosta Jasekin niinku syötöstä. Paine vaan. Sirota. Nyt tarvitaan paine. Ei ruveta peruuttelemaan. Meillä on toiminut hyvin tää aggressiivinen peli. Johdetaan 3, niin pidetään tää nyt Ilves. Vaikka arvaus. Jortikalo taktiikat kunnossa. Hieno kosti. Ja sit mä nostan tästä keskeltä. Olisiko lätty tohon viereen? Ei. Voidaan otetaanko nopea vaihto? Otetaan. Saadaan freshi mies tohon puolustuspäähän. Just näin. Joukkuepeli. B plus B ja A miinus tällä hetkellä. Ehkä valmentaja nyt ei ole niin tyytyväinen. Meillä ei ole samanlaista dominanssia ollut. Hyökkäyspäähän, puolustuspäähän B. Ei ole niinku oikein Aata mihinkään suuntaan. Tää on ollut tämmönen peruspeli. Hyvä peli. Kousal. Nyt vitsi laittaa siihen Jasekki. Mä oon tosi varovainen tässä, että milloin mä haluan nousta. Mitä ihme? Mä oon kyllä ihan ihme pelaaja. Futistausta näkyy. Lätty siellä keskellä. Hieno avaus. Nyt on semmonen kiekkovarmuus, mitä ei missään tapauksessa ollut siellä junnupeleissä. Paljon ollaan opittu niistä matseista. Nyt haetaan viivan päälle joku. Pitotsi. Sirota. Tuleeko se siitä? Laitaan Kousalille. Mulla on keskusta, siinä ei onneksi ketään. Maa edessä. Ei voi ikinä mennä tuolta, just näin. Ja vedetään vähän. Ai. Pikku kikka siitä. Ja lyhyt vaihto. Coachi tykkää. Kannu lähenee. Nyt rupee ole. Viisi minuuttia kellossa. Hykä! Ei vitsi, en osunut. Hykä tulee. Loistavia koppeja meidän kassarilta. Keskusta on. Hei, kiva, että Ilveskin pääsee nostaa jotain mestaruutta. Se on kuitenkin aika harvinaista niillä. Laidas tulla. Jasekki. Hyvä vittuilla Ilveksellä, kun ite kannattaa kiekkoa Espoota. Toronto. Mähän oon nähnyt näitä jääkiekkomestaruuksia niin helvetin monta. 2 minuuttia. Spasekki. Tulee siitä. Saadaan just tarpeeksi osumaan, että kiekko lähti pois. Et voi menettää siihen. Nyt vaan ei mitään ihan katastrofaalista hassia, niin hyvä tulee. Seppälä. Spasek.
Hei! Hei, hei, hei! Tätä ei kattella nyt ollenkaan. Ihan oikeesti. Kuka sä luulet olemassa? Vedit meidän äijää siellä. Pelle. Tuomari, hei. Siis, miten mä joudun tosta jäähylle? Seppälä. Siis kaverin ensimmäinen niinku... Mä nyt kävin vaan näyttäytyy, mitä tapahtuu, jos meidän äijii vetää tolleen. Ihan oikeesti tuomari nyt. Tämähän on totaalinen farssi. Tämähän on totaalinen farssi. No. Pari minuutin boksi vielä tähän, mutta ei pitäisi olla mitään hätää. Ja näin. Ilves voittaa CHL. Hienoa. Scoutit tykkää tästä. Jääkiekon mestareiden liigan mestari. Siellä on monen NHL-joukkueen scoutit katsomassa. Kuka saa käteensä Tammenpäähän? Mun on varmaan niin kuin aika pakko olla tän CHL-esityksen jälkeen ykköspikki. Oletan kyllä. En tiedä mitä muuta olisi pitänyt tää ykköspikki. Jos mä en oo, niin sit se johtuu niistä Junnu MM-kisojen puolustuspään virheistä. Ja ehkä tämmöisestä tietystä ylimielisyydestä, mistä NHL-joukkueet ei aina tykkää. Hyvä Ilves. Saitte mestaruuden. Harvinaista herkkuu. Missä se kannu on? Tuokaa se kannu siihen. Seitsemän 17-vuotias Tammenpää. Ja sieltä. Klimber. On muuten hieno toi CHL-pokaali. Siis ihan törkeen nätti. Ja Klimberi. Kannu ilma. No niin! Anna mulle se. Anna mulle se. Ja pokaali. Uran ensimmäinen pokaali on CHL:ssä, mutta meillä on vielä monta pokaalia, monta isompaa pokaalia, mitä me halutaan saavuttaa. Loppujen lopuksi tää CHL-pokaali, vaikka onkin hieno pokaali, niin ei oo se arvostettu jääkiekko-pokaali missään nimessä. Mihin joukkueeseen meet? No kohtahan sen näkee. Kuka meet varaa? Mä oletan, Ilveksen joukkuekuva on kaunis joukkue. Mä tuun muistaa tämän joukkueen ikuisesti. Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Sitten. Nyt on todella mielenkiintoista nähdä, miten tässä uudessa Biaprossa on tehty tää NHL-drafti. 3 peliin 7 pistettä. Jos me lasketaan junnukisat ja nää CHL, niin mulla oli yhteensä 5 peliin pakin paikalta 13 pistettä. Totta kai NHL:stä tulee sit kovempia nimiä vastaan, niin ei varmaan samaa siellä. Noniin! Ollaan media edessä! Joo. Couple questions. Congratulations on winning the Champions League. How does this feel at this point in your career? Miltä tämä mestarien liigan voittaminen tuntuu? Ei kyllä toteuttanut mun unelmaa missään nimessä. Olen todella ylpeä joukkueeseemme ja työnteosta ja siitä, mitä olemme saavuttaneet. Tommonen tylsä lätkä vastaus. Näitä mut harvoin tulee, mutta tuohon piti heittää yksi. Onko NHL-varaustilaisuus tähtäimessä? Mun ainoa tavoite junnukisoissa ja CHL on ollut mun NHL-varaus. Totta kai me haluttiin voittaa molemmat, mutta kyllä se NHL-drafti on ollut koko ajan mielessä. Ehdottomasti NHL-varaustilaisuus on seuraavaksi, joten olen valmis tekemään vaikutuksen. Tossa näette mun kameran yläpuolella. Draft-varaussijoitus on 1 tällä hetkellä. Itse varma. Tämä menestys saa minut tähtäämään NHL. Olen innossani siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Kyllä tää, kuka mut haluu ottaa. Jos Islanders tulee juttelemaan munkaan, että otetaanko me sut tai haluuks sä tänne, niin mä sanoin, että en todellakaan halua Islandersia. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Päivällä eteenpäin. Mennään päivällä eteenpäin. Tosta voidaan kyllä simuloida suoraan varaustilaisuuteen. Mä luulen, että me voidaan painaa suoraan. Meillä varmaan tulee sit suoraan tässä, jos on jotain. Tonne on kuitenkin niin monta päivää tonne varaustilaisuuteen.
maaliskuussa, kun vasta ollaan. Ja sieltä. Tässä on varausarvonnan tulokset. Eli tää on sama kuin IRL:ssä. Islanders on 1, San Jose on 2, Chicago 3, Utah 4. Islandersilta vaikuttaa. San Jose voisi olla kyllä aika kiva. Siellä on nuori runko, siellä on Celebrini, siellä on Will Smithia, siellä on William Eklundia. Siellä on paljon semmosia nuoria hyviä pelaajia ja me sovittais hyvin sinne. Uusi keskustelu toimittajan kanssa. Hei! Mene helvettiin sen kameran kanssa. Thanks everyone for coming out. Let's start with our first question. Every young hockey player dreams of getting to the NHL, and for you that could be a reality at the upcoming NHL draft. What does that mean to you as you approach this? Mitä tää drafti merkitsee mulle? Mun varaussijoitus on pudonnut 2. Hei! Johto on inhottu. Miksi mun varaussijoitus on pudonnut 2? Herra jestas. No mut ihan hyvä, mä en halua kyllä sen Islandersiin. San Jose olisi kyllä aika kiva. Nyt joku huono vastaus, niin Islandersiin tykkää. Se unelmia tehty myös. Olen tehnyt kovasti töitä. Ei tosi tylsiä vastauksia. Ei nyt mä keksin vastauksia, että Islanders ei ota mua. Mä oon niin huono luisteleva ja vielä huonompi maalintekijä, että mä pysyn tässä Canucks-joukossa. Se on kaikista hyvin paras mulle. -3 varausvuoro! Mitä? Just the start of your journey. When you consider what you need to do to crack an NHL lineup, what Oh no! your game are you targeting for improvement? Oh no! Mun varaussijoitus on 5. Kuka oli edes 5? Ei! Ei! Oh no! Ennen draftin varaustilaisuus, mikä vaikuttaa varausvuoroon, +5 varausta. No ei, nyt mennään ihan... Nyt joudutaan mihin joudutaan. En mä nyt halua tietää etukäteen mitään. Apua. 5. Haluatko mä putoa tota alemmas? Vastaukset tässä haastattelussa vaikuttavat varauspisteisiin. Työskentelen parantaakseni kommunikaatiota. No joo, multa välillä tulee semmosia, tiiäksä... Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Mä välillä hermostun siellä kaukalossa, niin ai, ja miinusta tulee. Oliko sinulla lapsena pelaaja, jota pidit idoleina tai jota käyt pelaamisen mallina? No mitä, Hedman, Makar, Roman Josi. Missä on Pavel Datsuk? Missä on Miikka Kiprusov, Tuukka Rask? Ei oo ehkä semmosia... Timo Jutila, jos puolustajia etsitään. No kyllä se Hedman on näistä niinku ehkä lähempänä meikäläistä kuitenkin. Jengi ei tykkää! Siis, oottaks te jotain skandivastaisia? Miten mun varassijoitus on jo 9? Ihan käsittämätöntä. Pääset Torontoon, jos sanottiin tästä pressissä. No katsotaan mitä tapahtuu. Sain paljon kokemusta. Apua, mä oon ihan... Siis kamerat nyt, hei kamerat! Äkkiä pois. Helvettiin sen kameran kanssa. Tää voi jännittävä tilanne nyt. Oli kunnia pukea maani pelipaita. No niin, siitä nousi. Thinking about your NHL career and what you want it to look like, are you a player who wants to move around, or do you see yourself as someone who wants to spend your entire career with one franchise? Tää varausjuttu on ihan sikaouto. Okei, kun ajattelet NHL-urasia sitä, mitä haluat sen näyttävän, oletko pelaaja, joka haluaa muuttaa paikasta toiseen, vai pidätkö itsesi pelaajana, joka haluaa viettää koko uransa yhdessä seurassa? Kyllä tänä vuonna. Siis täytyy sanoa nyt, että viime vuonna mä en ollut niinku... Nää kai vaikuttaa, siis nää vaikuttaa kai tähän muotoon nyt, mitä mä vastaan näihin. Mut tänä vuonna mä rakennan mun perinnön yhdessä seurassa. Kyllä mä luulen näin. Kyllä mä rakennan mun perinnön yhdessä seurassa. Vaikuttaako tää nyt tähän hommaan? -1 varausvuoro. Koska viime vuonna mua harmitti niin paljon, että me luotiin alkuun siihen Chicagossa jotain niin hienoa. Sitten mä menin Floridaan, Coloradoon. Mulla tuli vähän niinku itteni... Mä olin niinku myynyt itteni. Ei tuntunut hyvältä. Tiedätkö, mä haluun löytää sen kodin. Mikä motivoi sinua? No mestaruuden voittaminen. Ehdottomasti siis. Ihan any day. Miten mestaruuden voittaminen on -1? Mitä ihmettää? As you go through this process,
you have a preference of what team selection? Niin, okei. Okei, noni. Nyt otetaan äänestys. Koska nyt mä saan kai sit päättää. Ilmeisesti. Tänä vuonna saa kai päättää tässä, mihin jengi haluu, jos mä haluan. Eli otaks mä tosta ton draftin, että on ihan täysin randomia, vai mennäänkö me Torontoon? Se on jompikumpi. Siis Torontos Bia Pros voittaminen, se yhden seuran perintö, se olisi kyllä jotain hienoa. Mutta voidaan mennä draftiin randomilla kanssa. Tää on nyt ihan teistä. Ottakaa hetki, mä laitan kyselyn. Kumpi? Toronto vai random? Eli varataan, missä varataan. Noin. Noniin, kumpi? Siellä on nyt äänestys tällä hetkellä YouTube Liven chatissa. Käykää äänestää tohon noin. Torontoa vai draftiin? Mihin me mennään? Paljon ääni. 500 ääntä satellee saman tien. Okei, suurin osa haluaa, että mennään draftiin ja varataan mihin varata. Mennään autenttisella. Se on totta, se on autenttinen. 600 ääntä, joo. Jengi haluaa nähdä drafti. Sitten mennään draftiin. Näin se on. Okei. Eli olen innoissani saada pelata NHL:ssä. Mikä tahansa joukko. Joo, just näin. Tämä. +1 vara. Okei, mihin mä joudun? Sitten. Keskustelutulokset. Ollaan nyt rehellisiä, että mitä tää media halusi multa. Mikä mun vastaus oli semmonen, että mä otin -7 varausvuoroa. Mä vastasin, että mun idoli on Victor Hedman, niin se antoi -3. Mitä helvetti? Siis oikeesti. Kävelee mua kadulla vastaan, niin kannattaa mennä tien toiselle puolelle, että silloin mä voin tehdä jotain tahallista. Se oli noille toimittajille. Tammenpää on valmiina todistamaan epäilijöiden olevan väärässä ennustettuna top 3 valintana. Musta puhutaan niin paljon tällä hetkellä. Siis pelaaja, jolla on aivan käsittämätön upside hyökkäys- ja puolustussuuntaan, mutta virheitä tulee ja suusta satelee välillä niinku ihan mitä sattuu. Onko täällä toiminnassa nyt mitään? Joo, ei täällä ole mitään vielä tähän väliin. Noniin, katsotaan. Mihin täällä joudutaan? Aloita varaustilaisuus. Miten tää homma nyt toimii? NHL drafti. Hei! Näeks mä Buffalo logo? En mä haluu Buffaloon! Ei jumala! No niin! Joo, mä oon jossain Buffalossa! Oi, milloin Buffalo pääsis playoffeihin viimeksi? Takki helvetti, no niin, hei. Mä oon omassa huoneessa loppupäivää. Mene helvettiin sen kameran kanssa. Toteutunut unelma. Mä en nyt ehkä kuvaisi tätä Buffalo Sabersia mun toteutuneeksi unelmaksi. Kaikkeen mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Koko ura Buffalo Sabersissa. Mutta jos me mietitään nyt tätä, niin milloin Buffalo on viimeksi voittanut Stanley Cupin? Siis siitä on niin monta 10 vuotta aikaa. Ne oli silloin Hasekin aikoihin finaalissa, mutta ne ei tainnut ikinä voittaa. Viime vuosina nykyaikana NHL:ssä, niin Buffalo ei ikinä pääsisi playoffeihin. Ne on, jos mä mietin mun lempiengi Torontoon, niin nehän löytyy sieltä tosi Toronton läheltä. Daalinin pakkipariksi. Ei herra jestas. Onnittelut varatuksi tulemisesta. Laitetaan puku takas päälle. Hei! Ai mikä fiilis mulla on tällä hetkellä? No siis... Tiesin, että päätyisin erinomaiseen paikkaan. No en todellakaan päätynyt erinomaiseen paikkaan. Se tuntuu mahtavalta, olen valmis tekemään vaikutuksen.
vaatimaton. Mä oon erittäin vaatimaton nyt. Mä en halua pelata. I'm sure as you went through the combine and draft weekend in this overall process that you had a sense that there were a variety of teams interested in or were considering drafting you. Did you Oli. have a sense that the team that ultimately selected you was where you might be headed? Kun mä heräsin aamulla, niin mä pelkäsin pahinta. Että jos se on se Buffalo. Ja sehän se oli. Sehän se oli. Siinä on rehellinen vasta. Drafted by a team that's often described as a bubble team. The talent on the roster is evident, but for whatever reason they haven't Aika quite hyvä been able kysymys. to break through. Are you excited to join an organization where you might be one of the pieces that can help put them over the top? Sinut on varannut joukkoja, joita kutsutaan usein kuplajoukkueeksi. Kokoonpanossa on selvästi paljon lahjakkuutta, mutta jostain syystä joukkoja on pystynyt pääsemään tarpeeksi pitkälle. Toi on kyllä siis oikeasti todella hyvä kysymys. Mä sanon nyt suoraan, että mä oon se pala, joka täältä puuttunut. Kyllä me saadaan Buffalo nousuun nyt. Vaikka alkuun onkin negatiiviset fiilikset, niin pitää nyt näyttää, että me kuulutaan tänne NHL jälleen. Ja niin kun, jos haastetta etitään Via Prolle ja Stanley Cupin voittamiseen, niin en varmaan isompaa haastetta tietäisi kuin Buffalo Sabres. Macklin. This is a huge accomplishment. You should be proud of yourself. Now just make sure you keep working so you can prove all these other teams wrong. Ääninäyttely on niin kuin aivan uskomatonta. Nuo muut joukkueet katuvat sivuttamistasi. Just näin, tulet näkemään sen. Monentena mut varattiin. Mä en edes tiedä. Oliks Buffalolla mikä varaus? Chatti varmaan osaa sanoa monentena Buffalolla varaus. Niin tossahan se lukee. 9. Joo. Siinähän se luki. Paljon on ei ole helppo paikka aloittaa missään nimessä NHL-ura. Solmit tulokassopimuksesi. Mikä tekee sinusta virallisesti ammattilaisen? Nyt kun bisnesasiat ovat saatu alta pois, on aika keskittyä peliisi. Olen innoissani. Valmistaudutaan lehdistötilaisuuteen. Vedetään vielä tää lehdistötilaisuus ja sit mä jätän jakson tähän. Buffalo-huppari päällä. Buffalo. Congratulations, you just signed your first NHL contract. It's official. You've gone pro. How does that feel? Miltä se tuntuu? Allekirjoitit juuri ensimmäisen NHL-sopimuksesi. Se on virallista. Joo. No olen innoissani. Ollaan nyt medialle. Mä sanoin teille jo, että mä en halua pelaa täällä, mutta mä oon ammattilainen kuitenkin. Totta kai. Mä en tiedä, onko liiga valmis muuhun. Olen valmiina haasteeseen. Olen valmistautunut tähän koko elämäni. Olen innoissani päästessäni kilpailemaan. Minulla on taidot ja henkiset ominaisuudet, jotka NHL:ssä menestyminen vaatii. Kyllä. Ja nyt rupeaa yhtäkkiä kaikki mun vastaukset tulee positiivista. Sitten mun draftivastaukset oli yhtäkkiä kaikki niinku ihan farsseja. Paras Buffalo-pelaaja ikinä. Onko näin? Ei voi sanoa vielä näin ennen kuin ollaan peliäkään pelattu. Pitää lähteä katsoa miten kausi lähtee liikkeelle. Mutta hei, mä jätän jakson tähän. Simuloidaan vielä seuraavan kautta, jos tästä tulisi jotain juttuja vielä ennen kautta. Ja sitten ensi viikon maanantaina onkin mielenkiintoinen tilanne, kun meidän NHL-kausi alkaa Buffalo Sabresin kanssa. Mä oletan, että alkaa harkkapeleistä ja tänä vuonnahan sä voit pudota AHL:ään. Joo, siinä on ensimmäinen peli. Pidä silmällä, Tammenpää liittyy joukkueeseen Buffalo Sabres. Katsotaan nyt, miltä meidän joukkue näyttää. Vaikka tää on harjoituskausi, niin tästä saa aika hyvää kuvaa. Alex Tuch, Take Thompson, Zucker. Täällä on Josh Norris, Thompson, Tuch. Täällä on talenttia. Taylor Hall, voittanut Hartin ennen, mutta nykyään aika vanha äijä. Mut Thompson on Stara ja Dahlin. Byron, Power. Meidän puolustus on todella hyvä. Kun mä saan sen ykkösparin paikan tossa Dahlinin vierestä, niin meillä on aika hyvä miksi siinä. Meidän kyllä pitää siis paljon hommia tehdä omissa tän Dahlinin vieressä. Dahlin on kyllä niin hyökkäävä pakki kuin ollaan ja voi niinku mun mielestä. Otetaan pitää päästä siihen, niin Byramin kanssa aloitetaan NHL-kausi. Mut mua pelutetaan oikealla, vaikka mä haluan pelaa vasemmalla. Toi on vähän ikävää. Ja meillä on UPL maalissa. Mä sanoin jopa, että paperilla niin kun tää joukkue ei oo mahdoton. Ei oo mahdoton. Tää on parempi, missä Chicago. Tää on paremmassa tilanteessa, missä Chicago oli. Siinä toisessa universissa, missä laitohyökkäjä Tammenpää varattiin viime vuonna. Mutta kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Streamin siis. Ja
jatketaan ensi viikon maanantaina. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kertokaa kans, mitä te olette ollut mieltä tästä BA Prosta tähän asti. Mun mielestä ihan freshia, ei tässä nyt niinku ihan käsittämättömästi niinku silleen tapahdu, ei oo mitään cutsceneja, ei oo mitään semmoista niinku ihan huikeet, mut mun mielestä noi haastikset oli ihan kivoja, toi draftiprosessi oli itse asiassa ihan hauska. Ja vähän haastiksi ja näin. Mä odottaisin enemmän semmosia cutsceneja. En mä tiedä, tiedätkö kun viime vuonna oli niitä, että sä menet coachin officeen ja on niinku tämmösiä. Ne on nyt vähän puuttunut tästä BA Prosta kokonaan. Mutta, hei. Palataan asiaan ja märk.